Remu täällä ja tervetuloa tarkastamaan vuoden 2015 viimeinen viikon joukkue. Se teknisesti ottaen se seuraava tulee niin kuin NS-viikolla 53, mutta mä julkaisen sen siitä tehdyn videon vuoden 2016 puolella jo, joten sitä ei lasketa ihan viikkoon 53 silleen periaatteessa ole olemassakaan, vaan tää on viikon joukkue 15 viikolle 52. Joulupyhinä näitä on kyllä helppo tehdä, ja nyt kun mun hommat on helpottunut, te tiedätte minkä takia. Hutplaza, fi.hutplaza.net tulee tarjoamaan teille kaikkien näiden tässä videossa muistutettavien kautta esitettävien viimeisten 7 vuorokauden aikana 24. joulukuuta edeltäneeltä ajanjaksolta ilmestyneiden Hutin erikoiskorttiversioiden arvioidut yksittäiset ominaisuudet. Joten katsotaan, mitä tämä viikon joukkue sisältää. Alex Steen, Joe Pavelski, Vladimir Tarasenko, Jonathan Oddi Marchiosolt, Tyler Bozak, Nick Foligno, Jasse Ikonen, Mark Arcobello, Tomas Kubalik, Connor Garland, Kyler Yamamoto, Mikhail Jeli, John Carlson, Erik Karlsson, Chris Russell, Victor Hedman, Juha Leimu ja Dylan Yeo. Maalissa Semen Varlamov ja Mike McKenna välittömästi. No, ajatellaan nyt vähän tätä jengiä. No, täällä ei tää hyökkäyskalusto ole niin kova kuin viime viikolla. Bozak on piilo hyvä, Foligno on yliarvostettu, Steen on yliarvostettu, Pavelski Tarasenko on hullu ja Tarasenko on ihan crazy, Juha Leimo. Siis mä katoin sitä peliä, se oli ihan sattumalta, kun en mä yleensä katon mitenkään niin kuin muitten randomisti kuin jotain IFKin pelejä liigasta, mut sit mä nyt satuin editoimaan siinä ja katsoin sitä peliä, kun Leimu vaan pisti sisään sen. Se oli kyllä ihan käsittämätön tilanne siinä. Kyllä oli kiva todistaa historiaa siinä. Joo, ihan ihmeä. Ja, mut silloin kuten huomaatte noista statseista, niin silloin Shane Malloyn päivitys siinä. Chris Russell tänä vuonna lähtenyt vähän hitaammin kuin koko Calgarylläkin eka erikoiskorttiversio vasta joulukuussa. Hedman kunnon jyrä hyvä, Carson hyvä kunnon jyrä, ja sitä on ihan OP tää Erik Carson, ja maalivahdista ei nyt sinällänsä enempää sanottavaa, vaikka se on kyllä kumma juttu, että viime vuonnahan Mike McKenna oli ihan hullu siellä AHL, enkä mä muista, tuliko siitä yhtään erikoiskorttiversio, nyt sitten tuli vihdoinkin. Vaikka siellä AHL:ssa porskuttaa, ei se saa peliä aikaa NHL:stä, kun se on ihan huono sinne, mutta sit se on AHL:ssa liian hyvä AHL. 41 korttia tuli. Yhteensä 11 ottelun tähtipelaajaa, 5 merkkipaaloa, 4 junioriaikamuistoa ja 1 muistokortti. Ja tässä nyt tulee tämmönen yksi taas uusi muistokortti. Tai muistatte, mä muistutin siinä viime viikon videossa siitä, että keitä kaikki voisi tulla flashbackkeina nyt sitten jatkossa, joten ei mun tarvi sitä enää tehdä. Mut Sergei Gonchar oli se äijä, joka siis sai sen. Joten katsotaan sekas nämä muut erikoiskorttiversiot tästä näin. Ryan Spooner, Jack Johnson, no niistä ei mitään ihmeellistä sanottavaa vielä. Spoonerin seuraava kortti on itse asiassa alkaa olla pikkuhiljaa hyväkin. Sitten Quickki, maalivahti, Weber on ihan crazy, Grabner on sairaan nopea, Masoni on raitin räpylä, Burnsista 2 korttia. Tätä mä ihmettelin siis. Okei, nyt EA sitten jakso nähtävästi tunkea 2 uutta potkia samasta pelaajasta. Miksei ne tehnyt vaan silleen, että pistänyt 289 ulos. Siksi se näkyy tossa kömpelösti peräkkäin tolleen. Jake Gardiner on ihan semi-OK, mutta se on lefti, niin ei se ehkä sittenkään riitä. Ovechkin, no siitä ei nyt tarvitsisi miettiä, kuka sitten kätensä saa, niin se on sitten ihan eri juttu silloin, että ainakin pankkitilillä saattaa olla paljon rahaa, tai sitten on vaan ihan mestari tässä pelissä. Blake Wheeler on aika hyvä myöskin. Samoin Spezza, Luongo ei peitä maalin yläosia kyllä oikein hyvin, ainoa perustyylinen vakio kokoonpano maalivahti Jaager, mutta en nyt alkaisi luottaa tohon nyt sen enempää, että se on yhä hidas ja huonokuntoinen. Backström, aika hullu Movemberi siitä, muistakaa noin ämmät tuolla oikeassa reunassa silti, noin tässäkin diassa peräti 7 Movemberia. Chimera on nopea, mutta ei silloin oikeastaan ole mitään muuta. Gonchar on myös aika hyvä. Voi näiltä flashbackeilta odottaa vaan semmosin, ne on kaikki niinku näennäisesti aika hyviä. Gonchaarilla on myös hyvä kunto 89 siellä, että se on kyllä yllättävän hyvä. Sitten noin huonot junnu flashbackit, mille ei ole mitään väliä. Ja
katsotaan noita prosentteja tuossa, niin näistä potkeista paras oli siis Ovechkin 1%. Sitten siellä on Weber 3, Burns 4, että huomataan noin Burnsin kahden Burnsin versioerot aika selkeästi. Että mitä ne siinä meinaa. Sitten siellä on vielä Wheeler aika hyvä, Gardiner 18%, kaikki muut aika huonoja. Grabner pääsi vielä pisteelle ja samoin Spooneri. Mutta Grabner on kyllä vielä paljon paljon parempi. Merkkipaalujen osalla Backstrom aika hyvä, mutta se paranee siitä yhä sitten 7%. Spetsasten olisi niin varmaa, ei se kyllä aika... Vähän porukkaa ehkä toi Spetsa saattaa kiinnostaa loppujen lopuksi, koska se on semmonen hitaan oloinen raitti ja sitten se on vanha ja sitten ei tullut Movemberiin. Ja kun taas sen hypätään viikon joukkueeseen, täällä on vähän niinku ns. Puolikas dia, kun on muille huonoille korteille merkitty vaan niiden kokonaisuudet. Pitää muistaa toi Kyler Yamamoto, mikä on siis ihan hullu, sitä ei voi edes varata vielä tyyliin. Ja sitten sen normikortti on 69, niin sille pistettiin plus ykönen. Silleen, joo. Sitten tulee siis ihan hullu, siis se ihan dominoi tuota VHL-pistepörssi ihmeet sitten ei aiemmin tullut korttia. Sitten tuon kunnon tämmöisten 7-4 rintama tuolla Garlandin Toty tulee olemaan varmaan ihan pelattavakin jopa. Sillä on nyt jo 90 nopeus siinä arvioituna. Joo, tuommoista kamaa noilla muilla. McKenna 80, Marsh, jos olet 7-8, Arcobello 82 ja sitten muilla onkin jo pisteitä pikkuhiljaa. Tämän viikon hengen ylivoimaisesti paras äijä on Erik Karlsson 1%. Myös Vladimir Tarasenko on aika hullu, kun hyökkäänä pääsee myös 1% tietämille. Niin ei se ylivoimaisesti ollut paras. Karlsson ja Tarasenko aikatasois ylivoimaisuuden osalta. Sitten siellä on 6% kaksi äijää. Hyökkääjä ja pakki myöskin. Pavelski Karlsson. Siis tässäkin viikon hengissä taas 7 uutta Movember-päivitystä. Ja Pavelskinhan ja Carsonin niitten hinnat varmaan ei nyt. Movemberin hinnat taas on kyllä ihan pilvissä. Molemmat on 91 kokonaisuuksisiakin tällä hetkellä utissa. 7% Herman. Siitä ei tullut Movemberi, niin en sitten tiedä. Ja siinä se oikein onkin, että 5 semmoista hullua äijää. Muut menee sitten jo 18% tietämille. Steeni, Folino 20, Bousak 22, Russell 24 ja muilla ei sitten enää tehnytkään mitään. Bousak on kyllä mun mielestä vähän piilohyvä, kun siitä oli toi Movember. Mulla on se. Mietin, että pitäisikö sitä alkaa käyttää, koska sillähän on 83 aloituksetkin peräti. Ja siis mä voin oikeasti sanoa, että miten helppoa tää homma nyt on tässä. Siis koska loput kaikki mahdollinen tieto löytyy Hutplaas. Mä katsoin jo tänä aamuna, tuli päivitetty sinne. Joten poistukaa rauhassa tässä yllättävän lyhyestä viikon joukkueen videosta ja menkää katsomaan niitä nuorten MM-kisoja, jotka alkaa tässä ihan justi silleen. Ja multakin tulee siitä sitten video kylläkin. Itse asiassa en tiedä kuinka kauan menee, että kun tää on ulkona, niin sekin on sitten myöskin ulkona. Koska piti antaa vähän aikaa joulurauhaa ton joulupack openingin jälkeen, ettei ihan saman tien seuraava videota putkeen, mutta kuten olette tästä viimeisestä kahdesta videosta huomanneet, niin olen vihdoinkin tajunnut, miten käyttää tuota Vegasia näiden eri kuvan raitojen kanssa, että pystyy nyt laittaa näitä dioja ilman, että siellä näkyy pelkkää mustaa taustalla. Se poistaa semmoista klaustrofobismia näistä videoista ihan huolella. Ja aika kumma juttu, että mä nyt tässä Vegasilla jaksoin vetää sen tossa toi 15-16 kuukautta silleen, että en tiennyt siitä, tai siis en käyttänyt sitä yhtään. Mut joo, se siitä. Ensi viikolla varmaan joku nuorten MM-kisojen totvi tulossa, niin kuin viime vuonnakin.